Moro taas sinne tuben puolelle ja täällä taas Jape. Pelataan Pokemon Gota. Tai itse asiassa ekan kerran. Ensimmäinen kerta. Mutta tästä tulee varmaan 3-minuuttinen video, koska niin mä laitan äänet pois. Koska niin tää on mun eka video. Niin sen takia tässä tulee mitä mä selitän? Tähän tulee nytten Mä en osaa puhua. Koska tää on mun eka video, niin tästä ei tuu kauhean pitkää. Ehkä joku 3-2 minuuttinen. Mutta niin tässä on esim. Mun parhaat Pokemonit. Voidaan käydä kattoo läpi. Esim. Täältä Uprise. Mitä on? Ei, mä menin väärä. Täältä esim. Mun Vaporeon. Tää on paras Pokemon. Here Pikachu. Let's argue Vaporeon, shall we? Overall Pokemon. Okei, ei jaksa tätä. Niin pitkä. Katsotaan sitten vaikka mun Dragonite. Here Pikachu. Let's talk argue Dragonite, shall we? Overall, Dragonite is a danged Pokemon. Its attack is stronger for it. Blown above boo is stats wow. Hopea asuvat to help Kane. Okei. Entäs sitten Flareon? Here Pikachu, let's take a look at Flareon, shall we? Overall, you Flareon simple amethyst may it can combat Anktune. Its attack is stronger for in blown above is this that wow. Jolteon. Here Pikachu, let's talk at Jolteon, shall we? Overall, you this second Pokemon. Its attack stone feature. Yumbes Ibsen's with its defense. It looks so exciting. Hope is car. Noin, siinä oli ne, ja mä voin näyttää, että mulla on Pokédexissä. Menee nyt 58 eri Pokemonia. Sitten mulla on täällä ei mitään näkee tulossa. Sitten täällä mä oon 14 levua. Mulla on 10 noita Pokecoinseja ja täällä näkyy nämä mun jutut. Ja ei mitään muuta ihmeellistä, mutta tää video olisi tässä. Se olisi moro.